Moikka! Tänään tehdään juures makkarapannu. Tässä porkkanat, viimeiset viipaleet vielä vedetään. Noin. Ja sitten laitetaan vähän makkaraa mukaan. Ja tuollaista perusmakkaraa, suomalaista klassikkoa. Pieniksi paloiksi. Tässä voi käyttää nakkejakin ihan yhtä hyvin, mutta laitetaan nyt ihan makkaralla. Ja sitten lähtee kypsennys. Ensin öljyä vähän kasariin. Ja sipulit. Kuulotetaan sipuleita, lisätään sitten porkkanat, lanttukuutiot ja sitten perunat. Noin, kaikki juurekset on pehmeät, eli juuresten oma sokeri tulee nyt hyvin esille ja tulee pehmeän kivan makuinen. Sitten me lisätään vesi. Sitten lihaliemikuutio. Vähän käsimurskaatte sitä, niin lähtee nopeammin tänne liukenemaan. Ja tässä vaiheessa annetaan hautua noin 5 minuuttia, että saadaan juurekset sitten tämmöisen puolikypsäksi. Juurekset alkaa olla kypsiä pian. Nyt lisätään sitten yrttejä, tuore yrttejä. Tässä on timjamia ja persiljaa. Leikataan ne aika pieneksi. Noin ne mukaan tänne kasariin. Sitten lisätään vielä tuoreet parsakaalit, jotka sitten kukin on tavattu tällä tavalla. Varsiosa puolittaa noin ja tämän jälkeen sitten repäisee, niin silloin tätä silppua tulee mahdollisimman vähän. Ihan sama idea on sitten kukkakaalissa, eli samalla tavalla toimitte, niin ei tule sitä murua niin paljon sinne ruokaan. Sitten parsakaalit tänne joukkoon. Ja nyt vähän parsakaalikoosta riippuen sitten keittoaika, eli muutamasta minuutista jopa sinne 10 minuuttia riippuen ihan sitä parsakaalista, minkälainen se on. Sen jälkeen sitten lisätään vielä makkarat joukkoon, jos meidän makkarajuurespannu on valmis. Noin, juuresmakkarapannu esille. Jos on vähän tätä lientä mukana, niin se on hyvä, koska se pitää mehukkaana tämän ruuan. Ja lisäkkeenä vähän suolakurkkua, tomaattia. Huomenna tiistaina me tehdään vähän broileria itämaisin maustein. Nähdään silloin. Moikka! To be continued.